Jani Wikholm, 48, on kuollut. Rakkaat ystävät, saadaksesi täydelliset tiedot, katso video loppuun asti ja tilaa kanavamme. Idols-laulukilpailusta julkisuuteen noussut Jani Wikholm on menehtynyt tänään tiistaina. Laulaja Jani Wikholm on kuollut 48-vuotiaana. Asian Seiskalle vahvistaa Digi- ja väestötietovirasto. Muutama vuosi sitten Jani kertoi Seiskalle terveyshaasteistaan. Seiska sai tiistaina 23.6. surullisen tiedon Jani Wikholmin kuolemasta. Asiasta on saatu vahvistus sekä Janin lähipiiristä että Digi- ja väestötietovirastosta. Janin kerrotaan menehtyneen tänään tiistaina aamulla. Lähipiiristä vahvistetaan, että kuolema liittyy Janin terveyshaasteisiin. Jani sairasti usean vuoden ajan maksakirroosia. Hän kertoi sairastumisestaan ensimmäisen kerran vuonna 2024. Jani oli ollut myös pitkillä hoitojaksoilla psykiatrisella osastolla. Janin mukaan hän oli hoidossa loppuunpalamisen takia. Idolsista tähteyteen. Jani nousi julkisuuteen ensimmäisen kerran vuonna 2003, kun hän osallistui Idols-laulukilpailun ensimmäiselle tuotantokaudelle. Hän sijoittui kisassa toiseksi. Ensimmäisen Idols-kauden voitti tuolloin Hanna Pakarinen. Ennen laulukilpailua Jani oli työskennellyt trukkikuskina, mutta kisan jälkeen hän keskittyi pääsääntöisesti lauluhommiin. Jani kirjoitti levytyssopimuksen Sony BMG:n kanssa ja hänen ensimmäinen studioalbuminsa julkaistiin vuonna 2004. Jani julkaisi urallaan yhteensä 7 albumia. Jani kärsi elämänsä aikana useista terveyshaasteista. Pari vuotta sitten Jani paljasti sairastuneensa vakavasti. Kyseessä oli maksakirroosi, johon muusikko oli sairastunut tiettävästi jo vuonna 2017. Tuolloin Jani korosti, ettei maksakirroosi ollut seurausta alkoholilla läträämisestä, vaan johtui ennen kaikkea perinnöllisistä tekijöistä. Verenpaineeni on tosi hyvä, mutta häilyvä esimerkiksi ärsytettäessä tai muuta stressiin edes hiukan vivahtavaakaan. Stressi oikeasti tappaa myös talossa ja puutarhassa, laulaja kirjoitti tuolloin julkaisemassaan tiedotteessa. Jani oli kertomansa mukaan myös maksansiirtojonossa. Tiedossa ei ole, ehtikö Jani saamaan uuden maksan ennen menehtymistään. Jani kertoi julkaisemassaan tiedotteessa myös siitä, miten hänen isoisänsä oli menehtynyt samaiseen sairauteen vain 52-vuotiaana. Mielen haasteet jatkuivat. Jani kertoi vuonna 2024 olleensa myös psykiatrisella osastolla hoidossa. Viimeksi huhtikuussa Jani paljasti olleensa jälleen osastohoidossa. Hoitojakson pituus oli ollut Janin mukaan 2 vuoden ja kuukauden mittainen. Asia selviää Janin sometililtä, mihin hän päivitti keväällä kuvan itsestään. Kuva jäi Janin viimeiseksi somepäivitykseksi. Viime kesänä Jani muisteli myös parin vuoden takaisia vastoinkäymisiään Facebookissa. Meinasi henki lähteä keväällä 2024. Mania tuli siihen päälle, 50% mahdollisuus kuolla, Jani kirjoitti. Jani oli kuolemansa aikaan sairauseläkkeellä ja elänyt raitista elämää jo jonkin aikaa. Myös tupakointi oli jäänyt vähemmälle. Jania jäävät kaipaamaan ystävien ja muiden läheisten lisäksi hänen 2 lastaan. Rakkaat ystävät, lähetä osanottosi ja rukouksesi hänen perheelleen alla olevassa kommentissa ja tilaa kanavamme.